Tervetuloa tähän Me Kansa Median puheeseen näin pääsiäisen jälkeen. Mun nimi on Jukka Davidson ja tarkoitus on tässä kertoa vähän tulevasta ohjelmasta, joka järjestetään ja toteutetaan toukokuussa. Nyt ensinnäkin niin on syytä todeta, että Suomi, meidän isänmaamme, niin on täydellisesti konnien käsissä. Me on se saatu nähdä montaakin eri reittiä ja monellakin tavalla. Me järjestetään nyt sitten 14.5. tiistaina täällä netin puolella kello 13-15.30 keskustelumahdollisuus. Eli jokainen voi oman tietokoneensa kautta tai jonkun muun laitteen, nettilaitteen kautta osallistua, tehdä kysymyksiä ja osallistua tämän ohjelman tekemiseen. Mikäli sitten itse tätä striimiä häiritään siinä määrin, että se ei onnistu, niin me toteutetaan se sitten toista kautta. Mutta silloin tämä toki jää pois tämä keskustelumahdollisuus. Eli katsotaan nyt sitten, miten onnistumme tekniikan kanssa. Ensimmäiseksi mä haluaisin nyt todeta jälleen kerran sen, että minä olen aikanaan valaani vannonut, kun varusmiespalvelua suoritin, ja katson, että tämä vala edelleenkin sitoo minua. Mä olen siitä viranomaisille jo useita kertoja huomauttanut, että Suomessa kaikki ei ole hyvin ja on syytä epäillä hyvin vakavia asioita olevan meneillään, lähinnä nyt sitten rikosoikeudelliselta kannalta. Ja tällä linjalla oikeastaan sitten liikutaan tässä tulevassakin keskustelutilaisuudessa. Jos me katsotaan nyt tätä meidän kotimaatamme Suomea, ja erityisesti tutustutaan tähän näkemykseen rauhan ja konfliktin tutkimuksen kautta, niin me voidaan todeta, että Suomessa on täysin meneillään jo konflikti. Eli meillä on selkeästi määrittelyn mukainen tilanne, joka voidaan lukea konfliktiksi. Enää kysymys on siitä, että tuleeko se eskaloitumaan, ja jos tulee, niin minkälaisen muodon se tulee saamaan. Me nähdään kansainvälisen median kautta Pariisin ja myöskin Ranskan keltaliivien tilanne. Me tiedetään tapahtumaketjuja, mitä on Italiassa tapahtunut, Unkarissa, Itävallassa, Puolassa ja niin poispäin. Eli konflikti on meneillään, eskaloituminen on meneillään. Kuinka se tulee näyttäytymään Suomessa, niin sen aika näyttää. Hyvältä kuitenkaan tilanne ei Suomen osaltakaan näytä, eli mun oma näkemys on se, että jonkinlainen eskaloituminen tapahtuu ennen kuin eliitti ymmärtää tosiasian, että meitä on paljon ja teitä on vähän. Ja paljon voittaa aina vähän, vaikka toisin kuvittelettekin. Mutta mennään itse siihen tilaisuuteen, eli siis 14.5. tiistaina kello 13-noin 15.30, niin mä pidän semmoisen perusesityksen, jossa pyritään luomaan vähän askelmerkkejä siitä, että mistä me on tultu tähän tilanteeseen, mitkä on ne isot tämmöiset megatrendit tai ohjelmat taustalla, jotka meitä ohjaa ja on ohjannut. Me käydään läpi vähän sitä, että missä me ollaan nyt ja minkälaisia asioita siellä taustalla löytyy. Me aika paljon käydään näitä puolisalaisuuksia tai salaisuuksia läpi, joita välttämättä ei haluta
ihan sitten kaikelle kansalle kuuluttaa. Mutta pääpaino tässä esityksessä kuitenkin pidetään siinä, että miten me selvitään tästä sotkukasasta. Meillä on globaalisti eliitti, joka yrittää pitää viimeisillään kiinni tästä omasta asemastaan ja käyttää yhä härskimpiä toimia sen ylläpitämiseksi. Mutta meillä on kuitenkin välineitä. Meillä on kansainvälinen oikeus, meillä on kansainvälinen rikosoikeus ja meillä on ystäviä maailmalla, jotka ymmärtää meidän tilanteen. Ehkä siitä syystä, että he ovat itse samassa tilanteessa. Ja me tullaan saamaan kansana apua. Täysin varma asia. Mutta me palataan sitten yksityiskohtaisesti siihen, minkälaisia välineitä meillä on, miten se tulee tapahtumaan ja mikä on se tie, jolla Suomen kansa vapautuu taas jälleen kerran yhdestä haasteesta, jonka eteen se on asetettu. Nyt kaikki, mä toivon, että osallistujat, jotka osallistuu sit itse siihen ohjelman tekemiseen, eli kuuntelee striimiä, niin kaikki voivat olla mukana sitten asettamassa kysymyksiä, joko sitä kuunnellessa, mutta myöskin voidaan tehdä niin, että kysymyksiä voisi laittaa vaikka mulle YV-nä yksityisviestillä tuolta Facebookin kautta, tai sitten voi laittaa myöskin tuolta sähköpostilla, eli me varmaan voidaan laittaa sähköpostikin siihen tekstitykseen alle, mutta se on siis Jukka D57, kaikki kirjoitettuna yhteen, miukumauku ja gmail.com, eli siis Jukka D57 @gmail.com, eli sinnekin voi etukäteen. Mä yritän niistä sitten muodostaa jotain ryhmiä ja vastata sitten niihin, jos sieltä tulee asiaan liittyviä asioita esiin. Mutta mä todella toivon, että mahdollisimman moni tulisi mukaan, tehdään hyvä ohjelma, mahdollisimman paljon informaatiota ja erityisesti keskitytään siihen, että 2019 olisi sitten se vallanpalautusvuosi kansalaisille. Mutta mä kiitän nyt pitemmittä puheitta, niin uskon, että näillä eväillä me saadaan hyvä tilaisuus aikaan ja toivotaan, että liian moni taho ei ole sitten tätä striimausta häiritsemässä, mutta sekin aina tietysti on mahdollista. Joskin täytyy tietysti muistaa sellainen asia, että mitä enemmän näitä tämmöisiä häiriöitä ja muita keskeisiä vastatoimia meitä kohtaan tullaan toteuttamaan, niin sen enemmän kansainvälinen rikosoikeus silloin saa näyttöjä siitä, että Suomessa todellakin on valtion harjoittamaa politiikkaa, jonka ehkä tämmöinen tavoitetaso on sitten tämä kansallismielisyyden ja isänmaallisuuden tukahdattaminen ja nimenomaan tämä globalisaation myönteisen kehityksen takaaminen, joka taas sitten kansalaisille ei näytä olevan sit kovin mieluisa asia. Jolloin tietenkin jokainen tämmöinen vastaisku kirjataan, dokumentoidaan ja aikanaan sitten toimitetaan muiden juttujen ohessa sitten kansainväliselle foorumille tutustuttavaksi ja näyttönä tästä valtion state policy. Eli uskon, että Rooman sopimus on monella siellä tiedossa ja sieltä voi lukea, mitä tämä state policy siinä sopimuksen alussa tarkoittaa. Mutta mä kiitän nyt kaikkia. Tässä vaiheessa palataan asiaan. Me ryhdytään kokoamaan hyvää ohjelmaa ja informatiivista pakettia ja palaamme sitten 14.5. asiaan. Kiitos teille kaikille.